Soittaa, niin kuulostaa ihan, että sä niinku erilainen kuin taiksi, mutta se ei ole varmaan paikasta. Se voi olla, että mulla on ehkä overheadia nyt vähän enemmän auki. Se on, siitä tulee siitä. Joo. Pieni hetki! No niin. Siis soitetaanko me vai hoidetaanko? Soitetaan vaan, okei. Okay. We'll be right back.
tulee heti